No niin, terve terve! Otetaan nyt pitkästä aikaa tämmönen autovideo. Tämmönen nopea välipäivitys tässä. Jos ei ole tieto saavuttanut, niin meillähän on 2. päivä toukokuuta perinteiset savuttavien autojen dynopäivät. 2. päivä toukokuuta, tossa 3 viikon päästä lauantaina tässä Porvoossa Ruuvauspajan penkissä. Ja ei muuta kuin paikalle. Meillä ei ole kuin ilmoittautuminen tuolla turbodiesel.fi-sivulla ja King Diesel Racing sivulla. Ainut ehtoahan meillä on tässä nyt tällä kertaa, että savupoisto pitää olla auton takaosaa, koska ei haluta dynokäyttäjän toiveiden mukaan sotkea noella siistiä tilaa. Koska kuitenkin sieltä tulee aina, vaikka olisi vähän savunenkin auto, niin sieltä tulee aina vähän sit nokea ja parempi se on sit sinne taakse saada. Eli tämmönen pikku update tähän päivään. Ja no niin, tuli vaan vielä mieleen, että niin kuin viime vuoden tapaakin, mehän yritetään saada jonkunnäköinen live-striimi aikaiseksi tosta tapahtumasta. Kävin hommaa vähän paremman web-kameran. Ainakin mitä kokeilin, niin ehkä oli vähän parempi kuvanlaatu ja mikki kuin viimeksi. Et sä näkee nyt sitten, miten se todellisuudessa on. Et sellainenhan sit on kans ajatus tuottaa sitten, että ei mulla muuta tähän hätää.